Erkkilä Untosen oli tänään päivällä täällä Oulaisissa rukoiltavana ja sulla oli siis, mikä sulla oli vaivana? Mulla oli toinen jalka paljon lyhempi. Elikkä tämä oikea jalka? Niin, on todettu ja muuten mennään leikkaukseenkin, mutta minä peruun sen leikkaukseen. Sä jalka tänään kasvoi? Se kasvoi nyt sitten. Kiitämme herra, mitä teet tässäkin hetkessä tämä veljeni hampaan osalta. Jeesuksen nimessä käsken hammas kipu ja kaikki se, mikä siellä aiheuttaa sellaista turvotuksen tunnetta, väistymään nyt Jeesuksen nasaretilaisen nimessä. Olos! Kiitos. Joo, viikon ollut. Joo, viikon ollut. Joo. Ja nyt ei ole mitään. Joo, nyt ei. Kiitos Jumala. Kiitos herralle. No viime kerralla minä näitä jalkoja valittiin näitä. Sitten mulla on syöpä. Viime kerralla mulla on eturauhsyöpä todettu ja mulla oli nyt tarkastus viikko sitten. Siitä eli oli nämä kaikki veriarvot ja kaikki laskenut siihen, niin että kohta täytyisi mennä lukemaan niitä arvoja 0,3 PSA-arvot. Ja sitten oli aivan normaali eturauhan kohta ja silloin oli lähtenyt syöpään kasvaa, lähtenyt pois eturauhassa. Se oli niin aivan normaali, mitä pitää olla. Oi, kiitos Jumalalle. Joo, ja kyllä minä herraa kiitän. Oi, kiitos Jumalalle. Minun teki mieli vaan tulla puhumaan siitä. Että mitä herra oli tehnyt? Niin. Minulla oli kanssa syöpä tuolla eturauhassa ja joo. Siitä mä halusin rukoilemaan. Oliko sinulla kauan se eturauhassyöpä ollut? 98. 98 vuodesta lähtien? Joo, kyllä. Ja sä tulit silloin Esankadulle ja sulla oli niin valtavat kivut muistaakseni, että sä et oikein meinaa pysty olemaan kokouksissa. En mä ollutkaan. Mä tulin aina vaan sinne lopussa, kun vaimo hakemaan sen. Niin sä tulit hakemaan vaimoa pois sieltä. Ja vaimos pyysi sitten muistaakseni minua kesken kokouksen, että voisinko tulla rukoilemaan sinun puolestasi. Jotakin tämmöistä se tapahtui. Ja muistan, kun sinä olit siellä eteisessä, niin sinulla oli aivan itku niin kuin silmissä, koska oli niin kova kivut. Kyllä. Ja sitten rukoilin sinun puolestasi. Mitä siinä tapahtui? Muistatko, miten minä rukoilin sinun puolesta? Jotakin. Sä rukoilit semmoista perkinettä sieltä pois sieltä eturauhasesta, että sehän se on tullut sinne syömään ja levittämään sitä tautia. Justiin. Eli sä muistelet sillä lailla, että mä ajoin sieltä perkeleen pois sieltä sun eturauhasesta. Ja mä muistan, kun sä tästä todistit siellä kastetilaisuudessa, niin minä vähän järkytyin, että oho, mitähän minun on mennyt sanomaan. Kyllä se näin on. Justiin, joo. Kun mun teologia on vähän ollut sellainen, että se pikkusen soti mun ajatuksia vastaan. Mutta sehän on pääasia, että mitä tapahtui. Eikö vaan? Ja mitä tapahtui? No, se eturauhanen on niin kuin pikkuhiljaa nyt se on alle yhden PSA:n. Joo, eli se lähti parantumaan siitä hetkestä? No, suunnilleen. Joo, kiitos Jumalalle. Ja sä oot ollut nyt siitä lähtien täysin ilman vaivoja ja niitä lääkkeitä? Joo, kyllä. Kuka sinut paransi? No, seura Herra tuolla yhdessä. Amen. Kiitos Jumalalle. Kiitos Anko Klippalle ja siunaus sinulle. Mutta taittaa tossa nyt, onko sulla joku semmoinen? Ei ole pystynyt tekemään. Amen. Eli et pystynyt aikaisemmin taitamaan. Tämä veli tuli tähän rukoiltavaksi ja Vesahan sun nimi on. Kyllä. Ja sulla on nyt tuolla selässä ollut sellaista jotain vaivaa ja kipua, että sä et ole pystynyt, mitenkä sä et pystynyt tekemään? Sä et pystynyt taivuttamaan. Näytäpä mihin kanssa sä pystyt taivuttamaan. Rekki matala asti, mutta nyt mä ne jalka tuote lattian rajata. Menee nenällä ja meidän mies. Niin. Elikkä et pystynyt tuolla lailla, että ihan tuohon pikkusen vaan, ja nyt menee lattia asti. Ja en pystynyt autolla ajamaan, että meni käydä tällaisen kytkimelle jalakkoon. Ja nyt nousee? Nousu, kapotus. Ja selässä ei ole kipua? Ei oo. Kuka paransi? Jeesus Kristus. Halleluja! Aamen! Jeesus elää, halleluja! Aamen, Jeesus elää! Kaikki lukot selkärangassa. Jeesuksen nimessä käskin avaudu. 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 Jeesuksen nimessä nyt selkäranka vapaudu, käsken vapaa. Selkärangassa, rintarangassa ja myös täällä
alaselässä on ollut semmoisia fasettirukkoja, eli nikamat on lukkiutunut. Ja sen seurauksena, kun lihakset jännittyy, ne kipeytyy, ja se kipu on ollut tältä alaselästä tänne takaraivolle asti. Kova kipu jatkuvasti siinä. Ja tässä sulle kivulle tapahtui tänään? Sitä kipua ei nyt siinä ole. On semmoinen lämmin tunne täällä, kun tuntuu, että veri kiertää täällä selässä. Ja se, että minä en ole pystynyt esimerkiksi hampaita pestessä, niin kurlaamaan hampaita, kääntämään päätä tällä tavalla. Se ei ole taipunut siihen, mutta nyt se taipuu. Kiitos Jumalalle. Ei ole ihmeellistä. Näytäpä nyt, miten se taipuu. Ei ole pystynyt kurlaamaan. Mutta eikö ole ihanaa, mitä Jeesus teki? Hän on mahtava petisesti. Ihan yhtäkkiä tossa vaan. Pääsi yllättämään. Sitä minä odotin. Sinä odotit. Hallelujaa. Kannattaa odottaa. Annetaan kunnia Jumalalle ja kiitetään Jeesusta. Totisesti. Kiitos Jumalalle. No niin, hallelujaa. Kunnia Jumalalle. Eikö mahtavaa, mitä Herra tekee. Ja annetaan oikein aplodit mekin tässä Jeesukselle, mitä hän on tehnyt. Se on ollut ihana nähdä ihmisten ilmeitä ja hämmästystä. Ihan ensimmäisenä tietenkin itse koko ajan hämmästelee ja ihmettelee, mitä Jeesus tekee. Mutta kun se, että mehän ollaan totuttu siihen, että kun me tullaan rukouspalveluun tai rukoillaan, niin että me rukoillaan aika pitkästi. Varmasti itse kukin teistä, jotka rukoilette toisten puolesta, niin olette huomannut sellaista, että joskus huomaa, että tässä oikein kunnolla oikein rukoillaan. Että väkevästi ja pitkään ja hartaasti, eikö vaan? Ja me monta kertaa luullaan, ja minä olen oikein väkevä rukoilija ollut siinä mielessä, että olen rukoillut todella pitkään. Niin että me oikein huomataan se, että kyllä kun siinä oikein punnertaa ja puristaa, niin kyllä siinä jotain tapahtuu. Mutta päinvastoin. Mä oon alkanut oppimaan yhä enemmän siihen, että mitä vähemmän itse tekee ja mitä vähemmän rukoilee, sitä enemmän Jeesus pääsee tekemään. Eli me tiedämme Jumalan sanasta, että Herra sanoo, että me laskemme kätemme sairasten päälle ja ne tulevat terveeksi. Yksinkertaisimmillaan Herra voi tehdä sen niin, että me laskemme käden sairaan päälle ja sen jälkeen annetaan Herran tehdä työ ja hän parantaa. Ja on ollut hämmästyttävää, että mitä enemmän on itse pystynyt olemaan eestä pois, niin sitä paremmin on Herra saanut tehdä työnsä. Eli nämä hämmästyneet nämä ihmiset, kun onkin niin, että he odottaa, että tulee sellainen pitkä rukous, mutta sitten kun vain laskee käden ja rukoilee Jeesuksen nimessä parane tai kipu lähde, ja näin sitten pyytää sen jälkeen, että kokeilepas nyt. Ja niin kuin jotenkin hämmentynyt, että mitä kokeile? Että se olisi rukoillut. Mutta kun hän siellä alkaa kokeilemaan, nostamaan kättä, liikuttamaan jalkojansa tai taivuttelemaan, ja hän yhtäkkiä huomaa, että siis ei olekaan enää kipeä. Siis se tapahtuu näin ihmeellisesti. Se on käsittämätöntä. Ihan sekunnin murto-osassa Herra vaan parantaa. Koska hän on yliluonnollinen Jumala. Mä haluaisin sanoa tämän tähän. Kun mä haluan nähdä tänäänkin hämmästyneitä ilmeitä. Eikö vaan? Kiitos Jumala. Halleluja. Tällaista Herra tekee ja hän tekee jokaisen ihmisen kautta tällä tavalla, kun me vaan tartumme tähän uskoon. Tartumme siihen, mitä Jumalan sanassansa sanoo. Koska tämä ei ole sellainen, että jotakin Herra vaan käyttää tällaisessa asiassa. Vaan hän tahtoo käyttää kaikkia. Hän tahtoo käyttää Kristuksen ruumista. Ja mä haluaisinkin tänään julistaa sinulle tämän Jumalan sanan, jossa käymme lävitse näitä asioita ihan lyhyesti. Haluan rohkaista tämän sanan kautta myöskin meitä itse kutakin menemään eteenpäin näillä alueilla. Kuinka moni teistä oli muuten päivällä paikalla? Nostatko käden? Ihan pitäisikö kysyäkin niinpä, että kuinka moni teistä ei ollut? Joo, eli suurin osa tosiaan oli paikalla päivällä ja siinä kokouksessa Herra vaikutti sillä tavalla, että sinä sait kuulla siitä, kuinka Herra on tarkoittanut meille koko evankeliumin, että Jeesus kokonaisuudessaansa kantoi meidän syntimme ja sairautemme Golgatan keskimmäisellä ristillä. Ja ihan samaisesta asiasta eri tavalla haluan tänään julistaa, jos Herra näin suo, niin sinulle. Mutta pyytäisin, että noustaisiin ylös ja rukoiltaisiin tässä ensin. Ja koska Herra on täällä meidän kanssamme, hän on läsnä. Ja hän on meidän kanssamme täällä myös parantajana, niin tässäkin haluan rohkaista sinua, että avaa sydämesi vain ja ota vastaan tässä hetkessä, koska Jeesus haluaa tässä hetkessä kohdata sinua.
Isä, me kiitämme sinua ja me tulemme kaikkein pyhimpään poikasi Jeesuksen veren kautta hänen nimessänsä. Jeesus, sä näet tänäkin iltana joka ainoa, joka on tullut tänne. Herra, sinä tunnet meidät nimeltä. Sinä näet, minkälainen kaipaus meillä on sydämessä. Herra, me haluamme tänä päivänä oikein tulla sinun eteesi. Herra, koroittamaan sinun nimeäsi yli kaikkien muiden nimien. Tänäkin päivänä tässä paikassa olkoon Jeesus Kristus sinun nimesi koroitettuna. Yli se kaikkien nimien, ei minkäänlaisia nimiä. Me emme palvo täällä mitään seurakuntia, me emme palvo täällä mitään henkilöitä, vaan me palvomme Herra Jeesus, yksin Kristus sinua. Halleluja, halleluja. Sillä sinä olet ainoa, joka ansaitset kaiken kiitoksen, kaiken kunnian, kaiken ylistyksen ja kaiken palvonnan. Herra, se mitä sinä teit meidän puolestamme, se on sanoin kuvaamattoman ihmeellistä. Kuinka sinä kärsit, kuinka sinä kannoit kaiken tuskan, kaiken kivun, kaiken sairauden, kaiken mitä Herra meidän olisi kannettava, että Herra sinä otit meidän syntivelkamme päällesi. Herra, me kiitämme tänä päivänä siitä suuresta armosta, että olemme saaneet tulla sinun omiksesi. Tänä päivänä kiitämme Herra siitä, että sinä et meitä hyljännyt, kun me tulimme sinun vetämänäsi luoksesi ja saimme kokea tuon armon. Ja Herra, me haluamme tänä päivänä tulla totuuteen. Herra, tulla totuuteen näissäkin asioissa yhä syvemmälle ja syvemmälle. Ja niin kuin sanassakin sinä annat meille ymmärtää, että kun te tulette tuntemaan totuuden, niin totuus on tekevä teidät vapaiksi. Herra, niin että tänään tulisi näin valheen kahleet murtumaan meidän elämässämme. Herra, että kaikenlainen valhe saisi väistyä meidän elämässä. Kaikenlainen sellainen, mikä ei ikinä väärää oppia tai muuta tuntemuksia onkaan, niin saisi karista maahan. Että Jeesus, sinun kirkkautesi saisi laskeutua meidän keskellemme. Että sinun sanasi voima saisi murtaa kaiken pidättävän esteen meidän elämässämme. Herra, että sinun valtava rakkautesi saisi murtaa kaiken epäuskon, kaiken sellaisen valheen meidän elämässämme. Että Herra, sinä voisit saada nimesi kirkastetuksi tänäkin iltana meidän keskellämme. Jeesus, ei ole ketään muuta, joka voi meitä auttaa. Ei voi ketään muuta, joka tahtoo meitä auttaa tänä iltana. Ja Herra, sinun käsisi me Herra luovutamme koko illan. Sinun käsisi, sinun johdatuksesi me Herra luovutamme koko illan. Ja Herra, kiitos, että sinä olet muuttumaton Jumala. Kiitos, että sinä et ole piiruakaan muuttunut, vaan sinä olet sama tänäänkin, halleluja, halleluja. Haman harmauteen asti sinä olet muuttumaton Jumala. Ja Herra, tänäkin päivänä sinä nostat ja sinä kannat. Ja sinun kirkkautesi voima tulee ilmi tänä päivänä tässä temppelissä. Halleluja. Herra, mäkin rukoilen niin, että sinun voimasi, sinun pyhän hengen voimasi ja läsnäolosi ja kirkkautesi saa langeta tässä temppelissä uudella tavalla, Herra. Niin, että nämä nääntyvät sielut saavat virvoitusta, Herra, sinun sanassasi ja sinun pyhässä hengessäsi. Herra, oikein anna temppelin täyttyä kirkkaudella tänä päivänä. Jokaisen näinä temppeliä, jotka ovat pyhän hengen temppeleitä, niin kuin meidän ruumiimme ovat tänäkin päivänä sinun pyhän hengen temppeleitäsi. Herra, astu alas temppelisi oikein niin voimalla, niin suurella kirkkaudella. Herra, että niin kuin siellä pappien aikana eivät voineet tehdä palvelusta, niin oli sinun kirkkautesi temppelissä. Mutta Herra, me olemme sinun Kristuksen ruumiin osia ja temppeleitä, niin Herra, täytä meidät tänä iltana. Herra, anna väsyneelle väkeä ja voimattomalle voimaa. Herra, anna tulla tänä päivänä sellainen murtuminen täällä ilmavalloissa. Anna tulla sellainen murtuminen meidän ihmissieluissa ja elämässä. Herra, sinä näet, kuinka nämä ihmiset kaipaavat, kuinka he janoavat syvällä sydämessänsä. He janoavat jotain enemmän. He kaikki tietävät, että ei ole tämä riittävää, ei ole tämä tyydyttävää elämässä. Vaan minä haluan mennä eteenpäin. Minä haluan suuremman voiman kokea. Minä haluan suuremman kirkkauden nähdä, ettei meidän tarvitse kuunnella aina niitä kertomuksia, mitä menneisyydessä tapahtui. Mutta Herra, tänäänkin sinä olet sama. Tänäänkin sinä teet samoja tekoja. Ja Herra, sinun nimesi kunnia tulkoon ilmi tässä Suomen maassa. Me oikein rukoilemme, tee vielä väkevämpiä tekoja tässä meidän maassamme. Anna Herra sokeiden nähdä, anna kuurojen kuulla, anna mykkien puhua Herra. Anna rampojen kävellä, anna raajojen kasvaa Herra. Anna Herra syöpäkasvaimien pudota maahan Herra. Anna jäsenten tulla paikallensa menemään Jeesuksen nimessä. Herra, kuolleet herätä.
niin että tämä maa vielä kääntyy, että tämä syntinen kansa vielä kääntyy etsimään Jumalan kasvoja. Laske kirkkautesi, Herra, ja anna meidän olla sinun käytössäsi, Herra, että itse kukin sinulla olisi käytössä, ettei kukaan jäisi osattomaksi. Halleluja, halleluja. Kiitos, Jeesus, että sinun pyhä henkesi virvoittaa tänäkin päivänä. Kiitos, Herra, että kun nämä raihnaiset ihmiset, me kaikki sairaat, olemme täällä sinua tulleet kohtaamaan, että sinä jo koskettelet tässä puheen aikana, kun julistan sanaa, että sinä koskettelit jo todistusten aikana, kun me katsomme videoita, kun me katsomme, Herra, tänä päivänä vain sinuun, niin sieltä virtaa voima. Sinulta virtaa tänäkin päivänä voima, Herra, samalla tavalla. Ja Jeesus, sinun verihaavojesi kautta me olemme paranneet, mutta ennen kaikkea, jos tänään yksikin ihminen, ennen kaikkea jos tänään yksikin ihminen, joka on ääneni kuuluvilla, jos on vain yksikin sielu, joka ei ole varma iankaikkisuusasiasta, niin Herra, minä pyydän tässä, että Herra, hän ei tänä päivänä lähtisi tästä paikasta, tai ei sieltä katsoessansa videota tai kuunnellessansa, ei lähtisi pois ääneni kuuluvilta ennen kuin on saanut tietoisuuden, ennen kuin on saanut varmuuden, että minä kuulun Jeesukselle. Että minä olen syntinen ihminen, mutta minä sain arvon saada syntini anteeksi. Se on se tärkein asia tänäkin iltana, että ei yksikään joutuisi kadotukseen, ettei yksikään sielu menisi iankaikkiseen kadotukseen. Helvetin tulee kärsimään elämässänsä tehdyistä teoistansa, vaan saisi ottaa armon vastaan. Saisi ottaa sinun vapahtajan armon vastaan, joka kannoit meidän syntimme, meidän pahan tekomme. Meidän rikkomuksemme tähden sinut runneltiin. Herra, tätä me pyydämme tänään. Herra, tätä me ylistämme, tätä sinun suurta työtäsi. Oi Herra, kiitos, että olet laskenut henkesi voiman. Oi kiitos, Herra, että lisäät oikein henkesi läsnäoloa. Anna oikein pois kaikki, mikä painaa. Anna oikein laittaa pois kaikki, mikä painaa. Ja Herra, synti, joka niin helposti kieto, niin kuin sanasi kehoittaa. Ystävät, rakkaat. Herra haluaa ilmestyä Pomarkussa. Herra haluaa ilmestyä myös teidän keskuudessanne. Ja tuossa kun katselin tuossa ylistyssä ja kuulin sydämelläni oikein, että mikä on pyhä henki sinun äänesi tänä päivänä meidän keskellämme. Niin minä koin oikein, veljet ja sisaret, kuinka hän kaipasi sinua luoksensa. Kuinka tämä seurakunta tulisi mennä Herran kasvojen eteen. Tulisi tulla rukoukseen Herran kasvojen edessä. Minä koin voimakkaasti pyhän hengen murheen sydämessäni. Herra kaipaa ja janoa ystävä sinua luoksensa, että sinä tulet hänen luoksensa kammioon. On se sinun oma kammiosi huoneessasi, kodissasi. Mutta ennen kaikkea, että sinä saisit tulla rukoushuoneelle veljen ja sisarien kanssa etsimään Herran kasvoja. Oikein voimallisesti painoi sydäntäni taakka siitä, että rukouksen alttarin tuli on sammumaisillaan tässä huoneessa. Rukouksen alttarin tuli on sammumaisillaan tässä huoneessa. Minä en tiedä, minkälaiset ovat teidän rukoustilaisuutenne ja koska ne ovat. Mutta minä vain koin pyhän hengen murheen sydämessäni niin haluan sen sanoa, veli sinulle, sisar sinulle. Älä jätä rukouskokousta, älä jätä yhteistä kokoontumista, vaan tule rukoilemaan Jumalan kasvojen eteen. Ja Herra tulee vastaamaan. Me olemme läpimurtojen keskellä, me olemme läpimurtojen äärellä. Joka paikkakunnalla Suomessa etsii Herra niitä, jotka rukoilevat, jotka etsivät hänen kasvojansa, jotka antavat itsensä elävänä uhrina Jumalan alttarille. Koska tämä kansa on hukkumaisillaan synteihin, mutta Jumalan armo ei ole loppunut, veljeni ja sisareni. Jumalan armo on jäljellä Suomen kansalle, mutta hän odottaa, että me janoamme sielujen pelastusta ja annamme itsemme alttiiksi. Tämä on sana, jonka koen sanoa, ystävä, vakavasti sinulle ja minulle itselleni, että me käyttäisimme tarkoin tämän ajan, joka on jäljellä. Jeesuksen nimessä, halleluja, halleluja. Kiitos Jeesus, halleluja. Halleluja, halleluja. Kiitos suloinen pyhä henki, että olet läsnä ja kirkastat Kristusta tänä iltana. Tee mitä sinä tahdot, Herra, tänään. Laita meidän kaavamme uusiksi. Laita, Herra, meidän järjestyksemme uusiksi, Herra.
Tehdä sinä uutta. Herra, sinun huoneesi, sinun temppelisi. Herra, sinun omasi olemme me. Mutta Herra, sinun on valta, sinun on kunnia, sinun on kirkkaus. Sinun on se, mitä sinä tahdot. Sinulle kuuluu kaikki se. Kiitos, Isä. Kiitos, Isä. Sinä vielä kuulet meidän rukouksemme. Sinä vielä kuulet meidän anomisemme. Jeesus, et sinä kuollut turhaan Suomen kansan puolesta. Ei sinun veresi vuodatettu turhaan tämän Suomen kansan puolesta. Jeesus, kiitos, että me ymmärrämme sen. Ja anna meille lisää ymmärrystä. Jeesus, tule pian. Tule pian hakemaan omasi. Mutta anna monien vielä pelastua. Että me saisimme omamme mukaan, ystävämme ja vieraan. Niin mahdollisimman monta kuin vain me saamme kerätä. Aittoihin mukaan. Kunnia Jumalalle. Kunnia Jumalalle. Kiitos Jeesus. Halleluja. Herra on kosketellut täällä monia ihmisiä. Mutta mä jaan sinulle nyt tämän sanan. Sitten me rukoilemme. Sinun puolesta voit istua. Vaikka Herran läsnäolossa on ihana olla ja pysyä ja viipyä, kuinka kauan vain. Halleluja. Jeesus vaelsi täällä maan päällä ja hänen toiminnastansa sanotaan muun muassa Matteuksen evankeliumissa 4. luvussa tällä tavalla. 23 ja 25 jakeissa. Ja hän kierteli kautta koko Galilean ja opetti heidän synagogissaan ja saarnasi valtakunnan evankeliumia ja paransi kaikkinaisia tauteja ja kaikkinaista rainautta, mitä kansassa oli. Ja maine hänestä levisi koko Syyriaan ja hänen luoksensa tuotiin kaikki sairastavaiset, monenlaisten tautien ja vaivojen rasittamat, riivatut, kuunvaihe tautiset ja halvatut, ja hän paransi heidät. Ja häntä seurasi suuri kansan paljous Galileasta ja Dekapolista ja Jerusalemista ja Juudeasta ja Jordanin tuolta puolen. Samoin Matteuksen evankeliumin 9. luvussa sanotaan 35-38 jakeissa. Ja Jeesus vaelsi kaikki kaupungit ja kylä ja opetti heidän synagogissaan ja saarnasi valtakunnan evankeliumia. Ja paransi kaikkinaisia tauteja ja kaikkinaista rainautta. Ja nähdessään kansan joukot hänen tuli heitä sääli, kun he olivat nääntyneet ja hyljätyt niin kuin lampaat, joilla ei ole paimenta. Silloin hän sanoi opetuslapsillensa, eloa on paljon, mutta työmiehiä vähän. Rukoilkaa siis elon Herraa, että hän lähettäisi työmiehiä elon korjuuseensa. Tässä me näemme, kuinka Jumalan sanasta löydämme kuvauksen siitä palvelutyöstä ja tehtävästä hyvin lyhyesti ja ytimekkäästi mainittuna, mitä Jeesus täällä maan päällä ollessansa teki. Me tiedämme kaikki, että Jumalan poika Jeesus tuli tekemään ja täyttämään isän tahdon. Ja hän osoitti sen käytännössä, mikä oli isän tahto. Kun me rukoilemme isää tänäkin päivänä, niin kuin ensimmäinen Johanneksen kirje meille sanoo 5. luvussa, 14 ja 15 jakeissa, että tämä on se uskallus, mikä meillä on häneen, että jos me jotakin anomme hänen tahtonsa mukaan, niin me tiedämme, että hän kuulee meitä. Ja jos me tiedämme hänen kuulevan meitä, niin meillä myös on se kaikki, mitä me olemme häneltä anoneet. Ja kun me tämän tiedämme, niin että jos me anomme isältä tänäkin päivänä jotain, jos sinä anot jotakin elämässäsi tänä päivänä tai huomenna tai minä päivänä tahansa jotakin, ja sinä tiedät tietämällä, että se on isän tahto, niin sinä voit olla aivan varma, niin kuin minä myös, että isä kuulee tällä hetkellä, mitä minä pyydän häneltä. Ja silloin kun minä tiedän Jumalan sanan perusteella, että isä kuulee, mitä lapsi pyytää häneltä, niin silloin me myös voimme omistaa sen, että se on meille tuleva. Se on niin yksinkertaista tämä Jumalan sana. Jumala on laittanut tämän sanan niin yksinkertaiseksi meille, että lapsikin voisin ymmärtää. Siksi hän sanookin meille, että Jumalan valtakunta on lasten kaltaisten.
Ja ellette te käänny tämän pienen lapsen kaltaiseksi, niin te ette pääse sisälle Jumalan valtakuntaan. Ne on valtavia sanoja, että hän pyytää meitä jättämään ne aikuisen ihmeelliset ajatukset, jättämään ne kaikki monimutkaiset rakennelmat meidän päästämme. Kaikenlaiset viisaudet ja kaikenlaiset sellaiset järkeilyt ja tulemaan jälleen lapsen kaltaiseksi, joka kuulee isän sanan, joka kuulee isän lupaukset, joka tietää, että kun tämä isä on sanonut näin, niin se tapahtuu. Kun isä sanoo näin, niin lapsi uskoo ja luottaa, että niin tapahtuu. Ja tämä on se tänäänkin, että mitä Herra haluaa meille puhua, että hän haluaa vakuuttaa meille, että meillä on isä taivaassa, joka todella on sanansa mittainen mies. Hän todella on sanonut sanan ja lupauksensa antanut, ja hän on uskollinen, joka on lupauksen antanut. Eikö vaan? Vaikka me olemme uskottomat, niin hän pysyy uskollisena. Hän totisesti on sanansa mittainen mies, jos näin voidaan sanoa leikillisesti. Ja niin tässäkin me nähdään, ystävät rakkaat, että kun Jeesus palvelutyössänsä palveli, hän vilpittömällä sydämellä kuuli vain, mitä isä käski hänen tehdä, ja hän teki sen mukaisesti. Ja hänen tahtonsa hän tuli täyttämään. Ja mikä hänen tahtonsa oli? Hän otti vastaan kaikki ne ihmiset, jotka tarvitsivat apua. Hän otti vastaan kaikki ne ihmiset, jotka olivat syntien rasittamia, jotka olivat syntien sitomia, ja hän antoi heidän syntinsä anteeksi. Hän otti vastaan kaikki, jotka kärsivät vaivaa, kipua, sairautta. Ja kun hän otti heidät vastaan, niin jokaisen hän teki terveeksi, jotka parantamista tarvitsivat. Nämä oli tekoja, mitä Jeesus tuli tekemään maan päällä vaeltaessansa, osoittaaksensa isän tahdon, isän kaikkivaltian, luojan, Jumalan tahdon. Ja ystävät, tuo työ, mitä Jeesus teki, se antoi sen ihmisille sen toivon, jota he siellä pimeydessä tarvitsivat. Jota he tarvitsivat elämän tilanteissansa, ongelmissansa, vaikeuksissansa, puutteissansa, köyhyydessä, kipeydessä, sairaudessa. Se antoi valon. Ja kun tämä kansan joukko tuli tämän Jeesuksen luokse, niin he kuulivat, mitä Jeesus kulkiessansa opetti heille. Sillä hän puhui aina, hän opetti aina. Hän aina opetti kansaa siellä, missä hän julisti, missä hän kiersi, missä hän kävi. Hän aina opetti kansaa, mitä on Jumalan valtakunnan salaisuudet. Hän julisti Jumalan valtakuntaan tullut lähelle, tehkää parannus. Ja hän paransi sairaan. Ja tänä päivänäkin hän tahtoo meitä opettaa, hän tahtoo meille puhua. Hän tahtoo meitä auttaa, että me ymmärtäisimme, kuka hän on, mitä hän tekee ja mikä on isän tahto. Ystävä rakas, meidän on helpompi ymmärtää se, että kyllä isän tahto on antaa synnyt anteeksi. Mutta meidän on vaikeampi ymmärtää se, että isän tahto on myöskin parantaa meidän sairautemme. Mutta Jumalan tahto on selvä. Jumalan sanassa me nähdään, että Jumala tahtoo, että yksikään ei hukkuisi. Mutta hyvä, Jumala tahtoo myös, että kaikki myös saisivat parantua. Mistä me tiedämme sen? Me tiedämme sen, että Jumalan sanassa Jeesus osoittaa isän tahdon. Jeesus osoittaa vaelluksessansa isän tahdon. Ja evankeliumissa sinä näet, että aina kaikkialla, missä Jeesus kulki, hän paransi kaikki sairaat, jotka tulivat hänen tykönsä parantuaksensa sairauksista. Hän ei parantanut niitä sairaita, jotka olivat Betesdan lammikolla sen yhden miehen lisäksi. Mutta he eivät tienneet siitä, että Jeesus tuli heidän keskellensä. He eivät tienneet, että se oli Jeesus, joka tuli heidän keskellensä. Niin kuin ei tämän Betesdan lammikolla 38 vuotta sairastanut mieskään tuntenut häntä. Mutta hän sai vain Jumalan armon ja Jeesus lähti sen jälkeen pois sieltä. He eivät voineet tulla Jeesuksen luokse. He odottivat, että lammikko siellä kuohutettaisiin. Ja he odottivat menoa sinne. Jokainen kerki ensiksi sai tulla terveeksi mistä tahansa sairaudesta. Mutta Jeesus ei parantanut heitä, koska he eivät tulleet Jeesuksen luokse. Mutta kaikki, jotka tulivat hänen luoksensa, Jeesus paransi. Ystävät, tämä Jeesus, kun kulki tällä tavalla, hän synnytti toivoa, hän synnytti iloa, hän synnytti sellaista valtavaa janoa, että joka paikkakunnalta, joka puolelta, ympäri Samariaa, ympäri Jerusalemia, ympäri Juudeaa, joka puolelta tultiin Jeesuksen luokse.
Ja siihen aikaan ei ollut niin yksinkertaista kuin tänä päivänä, että minäpä hyppään tuohon ajoneuvooni. Olipa se mopeeri vai olipa se henkilöauto, olipa se juna tai lentokone tai mikä tahansa. Että voin sillä sohauttaa tuosta muutama sata kilometriäkin, jos tarve vaatii, sinne missä Jumala toimii. Me emme tänä päivänä ymmärrä, kuinka valtava taakka ja kuinka valtava vaikeus ja ongelma oli näillä ihmisillä lähteä matkustamaan päivämatkoja eri paikkakunnalle. Vain sen tähden, koska jostain he olivat kuulleet, että Jeesus on kulkenut tuossa paikassa. Ja he saivat sen tiedon varmaan päivien päästä sinne. Jos 3 päivän matkan päässä he olivat itse, niin se tiedon kulku heillekin kesti 3 päivää, eikö vaan? Ja kun 3 päivän kuluttua he olivat kotona ja kuulivat, tällainen mies siellä kulkee, joka sanotaan, että hän on Jumalan poika, että hän on Israelin Messias. Ja siellä tapahtuu väkeviä asioita, kun hän julistaa Jumalan sanaa, niin hän ei puhu niin kuin heidän kirjanoppineensa, vaan hänen puheessansa on valta ja voima. Ja hän kuuli siellä kotona sairastaessansa, että monet sokeat ovat saaneet näkönsä, monet rammat ovat kävelleet, monet kuurot ovat alkaneet kuulemaan ja spitaaliset ovat puhdistuneet. Ja hän itse sairaana siellä miettii ja pohtii, että kun minä olen rampa jaloista, enkä pääse kulkemaan, miten minä pääsen ja onko Jeesus enää siellä 3 päivän kuluttua, kun minä saavun perille, tai 4 päivän kuluttua, kun matkanteko on vähän hitaampaa, kun minut pitäisi kantaa sinne. Mutta hän tekee päätöksen siellä, että minä lähden, koska se on minun ainut oljenkorteni. Ja minä lähden, koska se on ainut minun toivoni, että minä voin tulla vain terveeksi, jos minä saan kohdata Jeesuksen. Ja siksi näin monet lähtivät, kansanpaljoudet, kansanjoukot tulivat. Ja yleensä aina siellä tuotiin sairaat, kaikki sairastavaiset tuotiin Jeesuksen tyköön. Oikein haluan piirtää meille tänä iltana sellaisen kuvan meidän silmiemme eteen, kuinka ei ollut yksinkertaista vain lähteä tulemaan Jeesuksen luokse, koska ei edes tietoa, että oliko Jeesus enää siellä, minne minä olen matkalla. Koska Jeesushan vaelsi joka päivä. Joka päivä lähestulkoon hän vaelsi paikasta toiseen ja julisti Jumalan sanaa ja paransi sairaita. Meidän tulee ymmärtää, että se jano ja se kaipaus saada kokea Jumalan pojan kosketus oli valtavan suuri. Ja Jumala kosketti, koska he täyttyivät sen janon tähden, sen toivon tähden, sen epätoivon tähden. He täyttyivät sillä jumalallisella rakkaudella, jumalallisella voimalla, koska se oli heidän ainoa toivonsa. Se oli heidän ainoa toivonsa. Moni heistä oli kuolemaisillaan ja he tiesivät, että he eivät koskaan selviä, jos ei he saa kohdata Jeesusta. Mutta ystävät, tämä on surullinen tilanne, kun tänä päivänä me elämme tällaisessa yhteiskunnassa, kun me elämme tällaisessa ajassa ja me vain täällä ihmettelemme, että miksi Jeesus ei toimi. Me vain täällä katselemme ja ihmettelemme, että no kyllä se on mahtavaa, kun Jumala toimii jossain tuolla kaukomaissa. Kyllä sinä olet kuullut ja nähnyt videoita ja kertomuksia, kuinka tuolla kolmansissa maissa, kuinka siellä köyhissä maissa, kuinka siellä on valtava herätys menossa, kuinka siellä tapahtuu ihmeitä. Kuolleetkin jopa herää. Ja sinä ihmettelet, että minä täällä Suomen maassa kylmässä Pohjolassa, että voi kumpa Jumala sinä ilmestyisit täälläkin. Mutta sen takia Jumala ei ilmesty, kun meillä ei ole samanlaista yksinkertaista nälkää. Meillä oli samanlaista yksinkertaista uskoa. Meillä oli samankaltaista lapsenomaista uskoa Jumalan lupauksiin. Kun nämä ihmiset tulevat ensimmäistä kertaa tai toista kertaa tai 3. kertaa Jumalan palvelukseen, Jumalan sanan kuuloon. Ja he kuulevat tällaisen ilosanoman, että sinulle on oleva vapaus, sinulle on oleva päästö siitä tilanteesta. Että Jumalan poika Jeesus Kristus tuli tähän maailmaan sinua varten, ystävä, joka syntenesi, olet menossa kohden kadotusta. Hän tuli sinua varten, hän on pelastaja ja hän kantoi sinun syntisi, mutta hän kantoi myös sinun sairautesi, joka sairastat tänä päivänä, joka olet sairauden runtelema, joka olet vammojesi uhri, joka olet pahoinpitelysi uhri ja niin poispäin.
Hän julisti tuolla kaukomaillakin palvelijoidensa kautta tätä sanomaa. Ja he uskoivat, he ottivat vastaan lapsenomaisesti. Jos tuo kaikki, mitä he kuulevat tänä päivänä on totta, niin minä tahdon kohdata tämän Jeesuksen. Minä tahdon antaa elämäni tälle Jeesukselle ja minä haluan kohdata hänet myös parantajana. Ja me kuulemme jatkuvasti, kuinka valtavia ihmeitä tapahtuu joka puolella. Mutta ystävät rakkaat, Jumala sanassansa sanoo, että hän on sama tänään ja hän on kaikkialla läsnä oleva, jolloin hän on täällä sama. Eikö vaan? Voiko täällä sanoa Pomarku helluntaissa aamenta? Voi sanoa aamenta. Voiko täällä sanoa jopa hallelujaa? No nyt ollaan aika rohkealla linjalla jo. Kiitos Jumalalle. Mutta mä haluan sanoa sinulle, ystävä rakas, että tämä Raamatun lukemamme Jeesus, hän on tänään juuri sama. Hän on muuttumaton Jumala. Ja jos sinä tai minä, me tulemme hänen tykönsä tänä iltana, jos me tulemme hänen tykönsä janoisena ja kaipaavana sydämeltämme, emmekä ajattele mitään muuta kuin vain, että ellen minä tänä päivänä saa kohdata Jeesusta, niin minä en enää koskaan voi saada apua mistään muualta. Se saa olla meidän toivomme, se saa olla meidän kaipuumme ja sen tulee olla meidän epätoivomme sydämessä. Ystävä, laita ajatuksesi pois kaikesta tästä yhteiskunnan avusta. Laita pois kaikesta siitä hyvästä mielihyvästä, minkä tämä lääketiede tarjoaa, minkä nämä lääkkeet antavat, mitä leikkaukset tuovat. Laita, ystävä rakas, ne asiat pois sinun mielestäsi. Ei minulla ole mitään lääkekuntaa, ei apteekkeja eikä lääkäri toimintaa vastaan. Jumala auttaa monien kautta, mutta jos sinä haluat kohdata elävän Jumalan tänä iltana, jos sinä haluat kohdata elävän vapahtajan tänä iltana, niin laita toivosi vain yksin häneen. Laita uskosi vain yksin häneen ja sano, Herra, minä en turva kehenkään muuhun kuin sinuun, Jeesus, koska sinä ainoana voit minut nostaa tästä sairauden vallasta. Sinä ainoana voit vapauttaa minut tästä sairauden runtelemasta kehosta ja sinä ainoana voit laittaa minun raajani uudeksi, Jeesus rakas. Siitä varmana sinä voit olla, että Herra vastaa tällaisen nälkään. Hän vastaa siihen. Ja kun sinä et silloin katso siihen, että kuka sinun edessäsi on rukoilemassa. Kuka on tämä outo mies, joka tulee tänne rukoilemaan ja puhumaan tästä Jumalasta. Et katso häneen, vaan katsot vapahtajaasi. Katsot Herraasi Jeesukseen, niin sinä saat hänet kohdata. Ja sinä et edes näe, etkä muissa, kuka ikinä olikaan täällä puhumassa tai rukoilemassa. Vaan Jumala saa kunnia tänä iltana. Koska hän on ainoa, joka kunniamme tarvitsee ja ansaitsee tänäkin iltana. Ystävät rakkaat, tämä ihana Jeesus, tämä ihana vapahtaja, tämä ihana mestari teki näitä ihmeitänsä, kun hän kulki maan päällä ollessansa. Ja mä kerron sinulle täältä mahtavan asian Jumalan sanasta. Otetaan se vaikka täältä Markuksen tai otetaan se täältä Luukkaan evankeliumin puolelta. Siellä on kertomus, joka alkaa Luukkaan evankeliumissa 8. luvussa ja sieltä 40 jakeesta alkaen. Ja mä luen siitä muutaman jakeen tähän. Luukkaan evankeliumi 8. luvussa ja 40 jakeesta alkaen. Siellä sanotaan näin. Kun Jeesus palasi, oli kansa häntä vastassa, sillä kaikki odottivat häntä. Ja katso, silloin tuli mies nimeltä Jairus, joka oli synagogan esimies. Ja hän lankesi Jeesuksen jalkojen juureen ja pyysi häntä tulemaan kotiinsa. Sillä hänellä oli tytär, ainoa lapsi, noin 12-vuotias, ja se oli kuolemaisillaan. Mutta hänen sinne mennessään väen tungos ahdisti häntä. Ja siellä oli nainen, joka 12 vuotta oli sairastanut verenjuoksua ja lääkäreille kuluttanut kaiken omaisuutensa, eikä kukaan ollut voinut häntä parantaa. Tämä lähestyi häntä takapäin ja kosketti hänen vaippansa tupsua, ja heti hänen verenjuoksunsa asettui. Ja Jeesus sanoi, kuka minun koski? Mutta kun kaikki kielsivät, sanoi Pietari ja ne, jotka olivat hänen kanssaan, mestari, väen tungos ahdistaa ja pusertaa sinua.
Mutta Jeesus sanoi, joku minun koski, sillä minä tunsin, että voima lähti minusta. Kun nainen näki, ettei pysynyt salassa, tuli hän vavisten, lankesi hänen eteensä ja ilmoitti kaiken kansan kuullen, mistä syystä hän oli koskenut häneen ja kuinka hän oli kohta tullut terveeksi. Niin hän sanoi hänelle, tyttäreni, uskosi on sinut pelastanut. Mene rauhaan. Hänen vielä puhuessaan tuli joku synagogan esimiehen kotoa ja sanoi, tyttäresi on kuollut. Älä enää opettajaa vaivaa. Mutta sen kuultuaan Jeesus sanoi hänelle, älä pelkää, usko ainoastaan, niin hän paranee. Ja kun hän tuli taloon, ei hän sallinut kenenkään muun käydä sisälle kanssaan kuin Pietarin ja Johanneksen ja Jaakobin sekä lapsen isän ja äidin. Ja kaikki itkivät ja vaikeroivat tyttöä, mutta Jeesus sanoi, älkää itkekö, sillä hän ei ole kuollut, vaan nukkuu. Niin he nauroivat häntä tietäen tytön kuolleeksi. Mutta hän tarttui hänen käteensä ja huusi sanoen, lapsi, nouse. Niin hänen henkensä palasi ja hän nousi heti ylös. Ja Jeesus käski antaa hänelle syötävää. Ja hänen vanhempansa hämmästyivät, mutta Jeesus kielsi heitä kenellekään sanomasta, mitä oli tapahtunut. Tämmöinen Jumalan sanan kohta tuli sydämelle puhua tässä illassa siitä epätoivosta, minkä me haluamme tästä myöskin nähdä Jumalan toiminnassa, Jeesuksen toiminnassa näiden ihmisten elämässä. Ystävä, tässä on kaksi ihmistä, joista mainitaan. Ensimmäinen ihminen on Jairus, joka oli synagogan esimies Kapernaumissa. Ja toinen ihminen oli nainen, hänen nimeänsä me emme tiedä, mutta hänestä sanotaan, että hän oli 12 vuotta sairastanut verenjuoksua. Ja hän oli käynyt lääkäreillä, saanut kuluttaa vain rahansa lääkäreillä, eikä ole tullut paremmaksi, vaan pahemmaksi. Kiitos Jumalalle, tänä päivänä lääkärikunta meillä on paljon parempaa kuin siihen aikaan. Moni saa avun lääkäreiltä, kiitos Jumalalle siitäkin. Mutta me näemme tässä kaksi ihmistä. Me haluamme viedä sut kertomuksessa vähän taustoihin tässä, minkälaisessa tilanteessa kenties nämä ihmiset olivat. Kun me katsomme tätä henkilöä, kun me katsomme tuota tilanteen alkua, kun Jeesus tuli takaisin kotirantaansa. Hän oli ollut siellä gedaralaisten alueella, kun siellä katsot tarinaa taaksepäin. Sä näet, kuinka Jeesus oli lähtenyt tänne gedaralaisten alueelle venheellä ja oli ottanut opetuslapset mukaansa. Ja välillä oli noussut valtava myrsky ja siellä Jeesus tyynnytti myrskyn ja he menivät sinne gedaralaisten alueelle. Ja siellä oli vastassa heitä mies, joka oli riivattu ja hän oli vankiluolassa siellä ja kallioissa haudoissa makaili, asusteli näin. Ja hänet oli laitettu raudoilla sinne vangiksi, kun kukaan ei voinut häntä pidättää ja niin poispäin. Hän tuli sinne ja kohtasi Jeesuksen ja me tiedämme kuinka heti siinä Jeesus vapautti hänen näistä riivaajista, joita oli 6000 kappaletta hänessä ja ajoi ne sinne sikoihin ja niin poispäin. Ja hän sai vapautua näistä valtavista ongelmistaan sen tähden. Mutta kun Jeesus tuli takaisin sitten venheellä sieltä sen tähden, koska kansa ei ottanut häntä vastaan siellä. He murehtivat omaa elinkeinoansa, talouttaansa enemmän kuin sitä, että mitä Jeesus teki siellä, kuinka Jeesus vapautti tämän hirvittävissä tai semmoisissa riivauksissa olevan miehen. He tulivat ja ajoivat Jeesuksen pois sieltä. Mutta kun Jeesus tuli takaisin sieltä venheellä, niin kansan joukot olivat tulleet jo vastaan. Jälleen kerran he olivat kuulleet, että mihinkä Jeesus oli mennyt ja he olivat odottamassa taas Jeesusta. Että koska Jeesus tulee takaisin, koska täällä on jälleen paljon kärsiviä, paljon sairaita, paljon syntisiä ihmisiä, jotka tarvitsevat Jeesuksen sanan, Jeesuksen kosketuksen, hänen rakkautensa, että he voisivat saada elämästä kiinni. Mutta tuonne joukkoon oli tullut myös yksi epätoivoinen mies. Hänen nimensä oli Jairus. Raamattu kertoo tästä Jairuksesta paljon asioita, mutta ne on omalla tavallansa kätketty tähän Jumalan sanaan, että me emme tiedä hänestä välttämättä mitään, ellei Jumalan henki avaa meille tästä kertomuksesta, hänen olemassaoloa jo kaukaisuudesta asti täällä kertomuksissa. Sillä Jairus oli tuon synagogan esimies Kapernaumissa. Ja kun sinä katsot Jumalan sanaa ja me tutkimme sieltä Jumalan sanasta, me näemme, että Jairus on mukana jo Luukkaan evankeliumin 4. luvussa. Siellä kohdassa, kun Jeesus meni Kapernaumiin siihen synagogaan, jossa Jairus oli esimiehenä. Ja siellä Jeesus, kun oli julistamassa sanaa, niin siellä oli saastainen henki jossain miehessä, joka tuli esille siellä
kun Jeesus julisti sanaa. Ja siellä Jeesus ajoi tämän saastaisen hengen ulos tästä miehestä. Ja kun synagogan esimiehen asemassa tällä Jairuksella oli velvollisuus olla vastaamassa siitä, kenet kutsuttiin puhujaksi, ja hän valvoi sitä koko järjestystä sen synagogapalveluksen ajan, niin minä tiedän tietämällä, että hän oli paikalla. Hän oli paikalla näkemässä sen kaiken, mitä Jeesus teki siellä synagogassa. Ja siinä Luukkaan evankeliumin 5. luvussa me tiedämme kertomuksen, jossa Jeesus oli tullut Kapernaumin jälleen matkoiltansa. Ja sinne oli väenpaljous tullut. Oli kaikkialta Jerusalemista, Juudeasta ja Samariasta ja Galilean ympäriltä oli tullut fariseuksia ja kirjanoppineita kuulemaan häntä, kuuntelemaan ja arvostelemaan häntä, josko hän siellä tekisi jonkun virheen. Ja me tiedämme, koska hän oli Kapernaumissa ja fariseusten lahkon päämiehet ja kirjanoppineet olivat paikalla, niin voimme aavistaa myöskin, että myös paikkakunnan suurin herra näissä asioissa, jos voidaan sanoa, synagogan esimies oli myöskin paikalla. Hän oli näkemässä siellä ja kuulemassa siellä kaiken, mitä Jeesus opetti. Mutta ennen kaikkea hän oli myöskin näkemässä, kuinka talon katto avattiin siellä yhtäkkiä. Kuinka miehet, 4 miestä oli kantanut pahdeella halvaantuneen miehen sinne ja laski hänet Jeesuksen jalkojen juureen. Ja hän oli näkemässä, kuinka Jeesus otti hänet vastaan ja näki heidän uskonsa ja sanoi, poikani, ole turvallisella mielellä, sinun syntisi annetaan sinulle anteeksi. Ja hän kuuli kaiken, kun Jeesus heille puhui siellä. Osoittaa heidän sydämensä ajatukset todeksi näiden fariseusten ja kirjanoppineiden, kun he ajattelivat sydämessänsä, että kuka tämmöinen henkilö on, kuka voi antaa syntejä anteeksi paitsi Jumala yksi. Ja hän, Jeesus itse, todisti heille, että te tietäisitte, että Jumalan pojalla on valta antaa syntejä anteeksi maan päällä. Niin minä sanon, hän kääntyi siihen halvattuun, nouse ylös ja meni kotiisi. Hän paransi sen sairaan sen tähden, että hänellä on valta antaa syntejä anteeksi. Niin kuin päivällä kerroin, juuri on se synti, josta tulee sairaudet maailmaan. Ja synnin juuren, kun hän kantoi, hän otti päällensä myös sairauden. Ja siksi hänellä on valta sanoa sairaus lähde, koska hän kantoi synnin sen juuren, mistä sairaus tulee. Ja kun hän oli katsomassa, siellä hän ihmetteli tätä Jeesusta. Mutta hän oli vielä Kapernaumin esimiehen, synagogan esimiehenä katselemassa asioita. Omien uskonnollisten silmälasien kautta hän katseli tilannetta arvioiden, arvostelen, kuka tämä mies on. Mutta kun tilanne menee eteenpäin, Luukkaan evankeliumin 6. luvussa on kohta ja kertomus, jossa nämä juonittelijat, fariseukset ja kirjanoppineet olivat tehneet juonen ja he olivat käskeneet tuon Jeesuksen jälleen tulla synagogaan julistamaan Jumalan sanaa. Jos me saisimme hänet jostain kiinni, niin he olivat keksineet, että näin sapaattina me laitamme tuohon miehen tuohon etupenkkiin istumaan, joka on kädestänsä, oikeasta kädestänsä kuivettunut. Ja katsotaanpas nyt, että parantaako Jeesus. Parantaako se sapaattina, jos se tekee sen, niin se ei ole Jumalan poika. Se tekee Jumalan sana vastaisesti, koska Mooses on käskenyt, sapattia ei saa rikkoa. Mutta kun he olivat siellä, Kapernaumin synagogan esimies valvoo jälleen arvokkaana siellä ja katselee, mitä Jeesus tekee siellä. Mutta kun Jeesus huomaa puhuessansa, että siellä on eturivissä mies, jolla on käsi kuivettunena, Jumalan rakkaus saa sijaa hänen sydämessänsä. Ja hän sanoo miehelle, että nouse esille. Hän pyytää hänet esille tuohon kaikkien ihmisten nähtäville. Ja hän sanoo, ojena kätesi. Ja samalla kun hän on tutkinut ihmisten sydämiä, niin hän siellä tutkii heidän ajatuksiensa ja miettii, että miksi he ajattelevat noin pahoin sydämessänsä. Ja kysyy heiltä, kumpaako saa tehdä sapaattina, pelastaako sielu vai hukuttaa. Eikö teistä jokainen, joka näkee oman härän pudonneen kaivoon, mene ja nosta sitä sieltä, vaikka on sapatti. Näin Jeesus puhuu siellä sapattina ja näyttää Jumalan rakkaudet. Se on suurempi kuin mikään laki. Se on suurempi kuin mikään ihmisten tekemä lisämääräys siihen sapattiin määräykseen. Ja nämä asiat alkavat pohdituttamaan ja mietityttämään erästä miestä, joka on paikalla, joka on Jairus, joka on Kapernaumin synagogan esimies. Ja ystävät, tuossa hetkessä hänen kodissansa käy myllerrys, kun hänen vaimonsa itkee hänen edessänsä varmasti, että
nöyry sinä Jumalan edessä, nöyry sinä siinä asemassasi ja anna tunnustus, että tuo Jeesus on Jumalan poika, sillä meidän lapsemme, meidän ainoa tyttäremme, joka on 12-vuotias, sairastaa niin vakavaa sairautta, että hän menehtyy. Mutta meidän täytyy mennä Jeesuksen luokse. Sinä olet itse nähnyt, mitä Jeesus on tehnyt sinun silmiesi edessä. Sinähän olet itse ollut paikalla, kun olet nähnyt, kuinka rampa on parantunut, kuinka saastaiset henget ovat lähteneet, kuinka ojennettu käsi tuli parantumaan siinä hetkessä, kun hän sanan vain otti vastaan. Ja sinä olet nähnyt ja kuullut, kuinka sadat ja tuhannet ihmiset ovat saaneet avun tuolta Jeesukselta. Mutta nöyry mieheni sinä Jairus, nöyry tämän Jumalan edessä, jota sinä palvelet, jota sinä sanot palvelevasi. Ja niele ylpeytesi ja tunnusta hänet Jumalan ojaksi. Älä ajattele omaa asemaasi, älä ajattele omaa virkaasi, älä ajattele omaa uraasi. Ajattele meidän lastamme, joka on ainoa lapsi meillä. Jumala ei ole suonut minulle kuin ainoastaan tämän yhden tytön. Ja jos Jumala tämänkin vie, niin minä en tiedä, kuinka minä voin sinulle mieheni antaa tämän anteeksi. Ja nämä puhuttelut ja nämä tilanteet olivat varmasti Jairuksen koskettanut niin syvälle sydämeen, että enties eräänä hiljaisena yönä hän tekee sydämessänsä päätöksen. Hän tekee sydämessänsä ratkaisun Jumalan edessä. Hän itkien nöyrtyy Jumalan edessä. Että minä nielen ylpeyteni, minä nielen asemani, minä nielen kaiken sen, mitä ihmiset ovat minulle sanoneet ja kuinka he ovat koroittaneet, kuinka he ovat nostaneet minut tähän virkaan. Ja minä tahdon tunnustaa, että Jeesus on Jumalan poika, koska vain häneltä tulee apu tänä päivänä meidän perheeseen. Ja siksi tuon yön jälkeen me löydämme Jairuksen olevan siellä hiekkarannalla ensimmäisenä Galilean järven rannalla odottamassa, kun Jeesus tulee takaisin kedaralaisten alueelta. Hän odottaa. Ja mitä tapahtuu? Kun Jumalan poika Jeesus Kristus tulee lähelle ja astuu venheestä maihin, Jairus ensimmäisenä heittäytyy hänen jalkojensa juureen, polvistuen ja rukoilleen Jumalan poikaa Jeesusta Kristusta, vaikka hänen ympärillänsä olisi satoja tai tuhansia ihmisiä, jotka tietävät, että hän on synagogan Kapernaumin synagogan esimies. Ja hän on itse ollut mukana punomassa näitä juonia Jeesuksen päämenoksi, mutta nyt hän on nöyrästi tullut alas korokkeelta, polvistunut, itkien rukoilee Jumalan pojan edessä. Tule ja pane kätesi sairaan tyttäremme päälle, että hän saisi parantua. Ystävät, Jairuksella oli tie, Jairuksella oli taistelu, että hänen oli mahdollista kohdata elävä Jumalan poika, Jeesus, vapahtajanansa ja pelastajanansa, parantajanansa. Mutta kun Jeesus lähtee Jairuksen kanssa, Jairus sana hebrean kielen Jair sanasta tulee ja tarkoittaa muuten valaistunut. Ja siksi hänen nimensä annetaan vasta tässä vaiheessa meille tiettäväksi evankeliumia. Koska siinä hetkessä se kertoo hänestä, että hän on valaistunut, hän on kokenut valon, hän on kokenut kirkkauden. Ennemmin hänen nimellä ei ollut merkitystä, vaan tuossa vaiheessa Jumalan edeltä tietämyksen kautta hänen nimensä oli annettu, että Jumala tiesi, koska hänestä tulee Jeesuksen seuraaja. Mutta kun he lähtevät ja väen tunko oli niin kova, että he ahdistivat Jeesusta, niin tuossa väen tungoksessa tapahtuu toinen valtava hädän huuto. Tuo nainen tulee takapäin kansan joukon lävitse ja haluaa koskea Jeesusta. Miksi? Ja miksi se on niin suuri ja merkittävä asia? Miksi se on kirjattu tänne Jumalan sanaan? Ystävä, sinä ymmärrät Jumalan sanasta, vitaalitautinen oli saastainen. Laki oli määrännyt vitaalitautisen, että se on saastainen. Mutta laki, Mooseksen laki määräsi myös, että jos on verenjuoksu naisella, hän on saastainen. Luonnollinen kuukausitila, kun hänellä on, hän on saastainen tietyn ajan. Mutta jos hänellä on sairaus, jossa veri juoksee, hän on saastainen koko sen ajan ja sen jälkeen tietyn ajan, kun hän parantuu. Ja tämä nainen oli 12 vuotta. Jumalan sana sanoo 12 pitkää vuotta kärsinyt tätä sairautta.
Ja hän on ollut 12 vuotta sairauden runtelema, ollut lääkäreiden hoidossa, mutta menettänyt vain kaiken rahansa ja tullut pahemmaksi. Mutta se ei ole kaikkein pahin asia, mikä hänelle tapahtui, vaan se, että hän on 12 vuotta ollut Jumalan Mooseksen lain mukaan saastainen ihminen. Hänet on eristetty muista ihmisistä. Hänelle on mahdollisuus elää ihmisten keskellä, ei olla yhteydessä ja kosketuksessa kehenkään sen koko ajan, kun hän on saastainen. Mikä voi enemmän turmella ihmistä kuin että hänet erotetaan ihmisten yhteydestä, kun hänet laitetaan sivuun, hänet eristetään, että hän ei koskaan 12 vuoteen saa tuntea kenenkään ihmisen kosketusta. Ei koskaan edes hänen rakkaimpansa saa tulla niin lähelle, että saisi kun tuntea rakkaimpansa kosketusta. Tämä oli se helvetillinen piina tällä naisella, ja se epätoivo oli syntynyt 12 pitkän vuoden jälkeen. Hänen sydämensä tiesi, että hänellä ei ole mitään muuta toivoa. Kun hän menee ja koskettaa vain Jeesuksen viitan tupsua, niin hän tulee terveeksi. Hänen ei ollut mahdollista tehdä sitä, jos laki ajatellaan. Hän ei olisi saanut mennä niiden ihmisten luokse. Hän ei olisi missään nimessä saanut koskea Jumalan poikaa. Koska jos hän koski ihmiseen, hän tuli saastaiseksi. Ja siinä oli rangaistus. Kuinka hän voi mennä koskea Jumalan poikaa, Jumalan pyhää? Ajatelkaa, minkälaisen taistelun hän joutui käymään elämässä. Kuinka epätoivo voi ajaa ihmisiä luokse Jeesuksen siinäkin tilassa, vaikka ei saisi. Mutta niin tämä nainen sanoi itseksensä varmasti, että tämä on minun ainoa toivoni, tämä on minun viimeinen toivoni. Ja niin hän ei välittänyt ihmisten tuomiosta, ei välittänyt lain tuomiosta, vaikka hän joutuisi kuinka rangaistavaksi, niin hän menee ja hän tunkeutui kansan lävitse ja hän meni ja tarttui Jeesuksen viitan liepeeseen. Ja Jeesus tunsi, että minusta lähti voimaa. Jeesus tunsi, että joku minun koski, sillä voima lähti minusta. Ja se voima oli Jumalan parantava voima, Pyhän Hengen voima, uutta luova voima. Ja samalla hetkellä tyrehtyi tuo naisen verenjuoksu ja hän sai tulla terveeksi. Jeesus säki hänet ja hän sanoi, tyttäreni, sinun uskosi on sinut tehnyt terveeksi. Pelastanut, sanotaan tässä käännöksessä. Sozo-sana kreikan kielessä tarkoittaa pelastaa, parantaa, tehdä ehjäksi. Ja tässä yhteydessä se tarkoittaa, että hän parani. Hän tuli ehjäksi ja hän sai armon myös saada synnit anteeksi. Kunnia Jumalalle. Mutta voi ystävät rakkaat, kun me katsomme lyhyesti vielä tämän kertomuksen loppuun ennen kuin aloimme rukoilemaan sinun puolestasi. Jairus on katsomassa siinä vieressä, mitä tapahtuu. Ja hänellä on usko, hänellä on toivo noussut. Mutta sillä hetkellä tulee ihmisiä, jotka tulevat hänen kodistansa ja sanovat, Jairus, älä enää opettajaa vaivaa, sillä sinun tyttäresi kuoli. Me emme voi käsittää sitä tilannetta, minkä kaltaisen tuskan voi tuottaa ihmissydämen tällainen viesti. Minkälainen toivo oli ollut Jairuksella, kun hän oli saanut vihdoin nöyrtyä Jeesuksen eteen, polvistuen ja anoen häntä tulemaan ja parantamaan tyttärensä. Hän ei voinut käsittää, että tähänkö se kaikki kaatuu. Minä olin saanut nyt Jumalan pojan lähtemään ja parantamaan tyttären, mutta nyt hän kuoli. Missä Jumala sinä olet, hän voi ajatella. Mutta koska Jeesus tiesi välittömästi nämä ihmistunteet ja reaktio, hän vain tuli ja Jairusta tyynytti. Älä pelkää, usko ainoastaan. Ja se sana oli niin vakuuttava, että vaikka tyttärestä kerrottiin, että hän on kuollut, niin Jeesuksen sana kun tulee, kun hänen sanansa on täynnä uskoa, niin hänen sanansa on niin vahva, että se tulee meidän sisimpään ja me tiedämme, että se on niin kuin Jumalan poika on sanonut. Ja hän uskoi, vaikka ei toivoa ollut, niin hän uskoi, vaikka ei ollut ymmärrystä, miten minä voin uskoa, kun tyttärini on kuollut.
mutta hän tuli näkemään, että siellä, missä on Jeesus, siellä on ylösnousemus ja elämä. Siellä, missä Jeesus kulkee, siellä on ylösnousemus ja elämä. Ja hän on kuoleman voittaja. Ja hän tulee tyttären luokse, ajaa kaikki hölisevät ja pölisevät epäuskoiset ihmiset, pilkkaavat ihmiset pois ja ottaa vain äidin ja isän, ottaa vain Johanneksen, Jaakobin ja Pietarin mukaansa, jotka olivat väkeviä uskon miehiä varmasti. He kaikki menivät vain ja tulivat tyttären huoneeseen. Ja Jeesus vain sanoi, Talita kum, tyttärin nousi ylös. Ja elämä palasi häneen saman tien. Ja Jeesus käski ruokkia lapsen ja antaa hänen ruokaa. Ja kielsi vielä, älkää kenellekään kertoko tästä. Erikoinen psykologi on tämä meidän Jeesuksemme. Kuinka kukaan voi olla kertomatta, kun hän herättää kuolleen? Kuinka sokea voi olla kertomatta, kun hän saa näkönsä? Kuinka kuuro voi olla kertomatta, kun hän saa kuulonsa? Kuinka mykkä voi olla kertomatta, kun hän saa puhua? Kuinka rampa voi olla kertomatta, kun hän saa kävellä? Tällainen on meidän Herramme tänäkin päivänä, ystävät. Onko sinulla jano? Onko sinulla epätoivo? Onko sinulla todellinen hätä elämäntilanteessasi? Kohdata vain Jeesus. Tulla vain ja koskia Jeesuksen viitan lieveeseen. Tulla vain ja saada sana häneltä. Tulla vain hänen jalkojensa juureen. Polvistua ja nöyrtyä. Välittävät ihmiset sitten mitä tahansa. Sanovat ihmiset mitä tahansa. Onko minun asemani sitten mikä tahansa? Onko minun taustani, kokemukseni, elämäntilanteeni mikä tahansa? Jos Jumalan poika Jeesus saa tänään sanansa kautta sytyttää sinussa, ystävä, epätoivon tulla hänen tykönsä, janon ja nälän lähestyä Herraa, niin tiedä, ystävä, että hän on täällä. Hän on täällä. Hän on täällä. Ja hän tahtoo, että sinä saat koskia hänen viitan livettä. Hän tahtoo, että sinä saat koskia hänen taivaallista voimaansa. Ja siksi me rukoilemme jokaisen puolesta. Me vain uskossa tänä päivänä ojentaudumme tämän sanan mukaan. Ja oli sinulla ystävä mitä tahansa, niin me yhdessä uskomme, että kaikki on mahdollista tänä päivänä tässä ja nyt. Ei huomenna, ei viikon päästä, ei vuoden päästä, vaan Jeesus on muuttumaton Jumala tänään täällä Pomarkussa. Hän on sama kuin Afrikassa, hän on sama kuin Aasiassa, hän on sama kuin latinalaisessa Amerikassa. Hän on sama kuin hän on aina ollut. Hän ei koskaan ole muuttunut eikä tule muuttumaan. Se on meidän valtava turvamme tänäkin päivänä. Ja hän käyttää vain meitä ihmispoloisia. Hän käyttää heikkoja ihmisruumiita tänä päivänä vain siihen, että me saamme vain nähdä, kuinka olemme vain hänen kätensä jatkeena. Kuinka olemme hänen suunansa, jalkoinansa, silminä, korvina niin poispäin, kun me vain olemme hänen opetuslapsiansa. Sinulle on annettu ihan samalla tavalla oikeus, kun olet uudesti syntynyt ylhäältä, rukoilla sairaiden puolesta. Kun sana sanoo, nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. He laskevat kätensä sairasten päälle ja ne tulevat terveeksi. Ne, jotka uskovat, millä tavalla uskovat? Ne, jotka uskovat, että Jeesus Kristus on Jumalan poika. Samalla uskolla, millä sinä tulit uskoon. Siinä edellisessä jakeessa sanotaan, että joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu. Se uskosana on sama molemmissa. Se pistoua sana kreikan kielessä on sama molemmissa. Eli mikä on se usko, jolla sinä voit laskea kätesi sairaan päälle? Sama usko, millä tulit uskoon. Oliko sinulla silloin uskoa itselläsi, kun sinä tulit uskoon? Ei ollut. Mistä se usko tuli? Jumalan poika Jeesus Kristus lahjoitti sinulle uskon, että voit tulla uskoon. Ja se lahjoitettu usko on sinussa tänäkin päivänä. Lahjoitettu usko on tänäkin päivänä sinussa, tunnet sinä sitten sitä tai et, mutta sinä uskossa omistat sen tänäkin päivänä. Ja kun sinä näet sairaan, kun sinä näet tänään sairaan, niin sinä voit luottaa, että se usko riittää.
koska ei tarvi puristaa mitään. Ei ole mitään erityisspesiaali uskoa siihen, että me voimme laskea kätemme sairasten päälle. Ystävät, tänäkin päivänä kun minä lasken käden sinun päällesi, jos sinä sen suo, niin ei minulla välttämättä ole mitään tuntemuksia. Ei välttämättä minkäänlaisia värinöitä eikä tärinöitä eikä muunlaisiakaan vibraattoja, vaan minä lasken käteni sinun päällesi Jeesuksen nimessä ja luotan, että Jumala toimii sanansa mukaisesti. Ja se sana toimii, koska hän sanoo, että ne tulevat terveiksi. Ei hän sano, että ne silmänräpäyksessä paranevat kaikki. Jotkut paranee tänä iltana silmänräpäyksessä, toiset paranevat mennessänsä kotiin niin kuin 10 spitaalista, toiset heräävät huomen aamuna terveenä, joillakin kestää viikon, jopa kuukauden. Mutta varmasti tänään, kun rukoilen lasken käteni, kaikki paranee. Loput taivaas. Sana ei varmasti tule tyhjänä palkkaan. Eikö ihanaa? Joo. Varmasti paranee kaikki, kun tänä iltana lasken sairaan päälle käden. Eikö mahtavaa? Se on varma. Eikä yhtään ylpeyttä siinä. Ja kun sinä rukoilet sairaan puolesta, kaikki sairaat parantuvat. Osa täällä ajassa, loput kun pääsee kotiin. Eikö vaan? Halleluja! Nämä on ensi hedelmiä, mitä me saamme tänään maistaa. Ja me oikein nousemme ylös. Kiitetään vähän aikaa Herraa. Ja rukouspalvelu aloitetaan sitten tässä edessä. Ja niin kuin näit, niin minä rukoilen sillä tavalla, että tässä edessä rukoillaan ihan jokaisen puolesta lyhyesti. Ja tule siihen ja rukoillaan sinun puolestasi, mikä asia tahansa on. Ja sen jälkeen saadaan mennä sitten kotiin kiittäen terveydestä ja omistaen se terveys. Tuli se heti tai huomenna tai viikon päästä tai taivaassa. Eikö vaan? Halleluja, kunnia Jumalalle. Me kiitämme Isä sinua tästä suuresta armosta, että olemme tänäkin iltana saaneet olla sinun sanasi ääressä. Hoi, kiitos Jeesus, että sinä innoitat meitä tänä iltana. Oi sinä mestari, sinä tulit näyttämään meille tien. Sinä tulit osoittamaan meille ihanan tien Isän luokse. Ja Isä, me tiedämme tänäkin päivänä, että sinun sanasi on muuttumaton. Se on niin turvallinen, luotettava sinun sanasi. Ja Isä, me laitamme kaiken uskalluksemme vain sinun sanasi tänä iltana. Oi Herra, sytytä meissä tuo jano. Oi Herra, anna tämän ihmeiden ja todistusten videon näytön täyttää meidän sydämemme uskolla. Anna Herra sinun sanasi, jota tänään olemme saaneet täällä kuulla. Anna sen sytyttää usko meidän sydämissä tänä iltana, Herra, niin että me tulemme tänä iltana tähän sinun eteesi ja odotamme vain, Herra, että sinä kosketat meitä. Viitan lieve on tässä, Herra, meidän edessämme, ja Herra, olkoon vain käteni sinun kätenäsi tänä iltana, että sinun sanasi käy toteen. Ja Herra, me lupaamme antaa kaiken ylistyksen, kaiken kiitoksen sinulle, Jeesus rakas, mitä sinä tulet tänä iltana tekemään. Ja Herra, anna jollekin tänä iltana rohkeus, anna usealle rohkeus tänä iltana. Alkaa palvelemaan sinua, Herra. Alkaa palvelemaan sinua, Herra, rukouksessa. Me olemme niin laiminlyöneet palveluksessa sen sanan osion lisäksi tämän sairaiden puolesta rukoilemisen, jonka sinä olet antanut meille tehtäväksi. Niin kuin opetuslapset sinä valitsit, sinä annoit heille vallan ja sinä lähetit heidät ja sanoit saarnatkaa, että Jumalan valtakunta on tullut teitä lähelle ja parantakaa sairaat. Sinä lähetit 2 tai sinä lähetit 70 ja annoit heille vallan ja käskit, että menkää. Ja mihin taloon te tulettekin, niin syökää, mitä teidän eteen pannaan, sillä työmies on palkkansa ansainnut. Ja parantakaa siellä olevat sairaat. Halleluja. Anna meidän Herra tehdä parannusta tänä iltana myöskin, Herra, siitä, että me emme ole olleet kuuliaisia sinun sanallesi. Me olemme julistaneet, me olemme puhuneet kyllä, mutta Herra, me emme ole tehneet niin kuin sinä olet kehoitanut meitä tekemään. Anna rohkeus tämänkin seurakunnan palvelijoille. Anna Herra rohkeus pyhille, joka ikiselle tässä seurakunnassasi, Herra. Niin, että jokainen ojentautuu sinun sanasi mukaisesti ja alkaa myös rukoilemaan sairasten puolesta. Tietään, että itseen ei voi luottaa yhtään, ei turvata eikä odottaa itsessänsä tapahtumaan mitään. Mutta Herra, sinä olet kaiken luottamuksen arvoinen ja sinusta se lähtee tuo voima. Niin kuin tänäkin iltana, sinusta se lähtee se voima, joka parantaa. Halleluja. Kiitos Jeesus. Herra, kiitos, että tulet tekemään ihmeitä tänäkin päivänä ja vahvistat sanan sitä seuraavien merkkien ja tunnustekojen kautta. Halleluja. Kiitos Jeesus. Sinä voit alkaa tulemaan, ystävä, tänne eteen. Voit alkaa tulemaan, tehdään tähän
rivi tähän eteen. Ja siellä meidän mukana matkaseuruessa Tatu-veli, niin hän tulee tähän auttamaan.